Helsingissä Zuzkowicz, täällä Zuzkowicz. Ei ollut mikään. Meillä on Karimin kanssa sama isä, mutta eri äiti. Ja hänen äiti ei osannut kirjoittaa, sen takia hän on Zuzkowicz, vaikka oikeasti pitäisi olla Zuzkowicz. Vanhempi velipoika oli erittäin innostunut siitä, että myös Karim Zuzkowicz on kokoomusnuori. Karim tosin lupaa lähteä politiikkaan vasta, kun hänen idolistaan on tullut kuningas. Ymmärrän, että Karim lähtee mukaan siinä vaiheessa, kun Jari Sarasvuos tulee kuningas ja Karimista tulee kuninkaan hovineuvonantaja. Okei, mikä siellä Benin rooliksi tässä vaiheessa? Mä olen semmoinen siinä Sarasvuon kuningaskunnassa, niin mä oon semmoinen eräänlaisen... Benku rupeaa vetämään talk showta telkkareissa siinä vaiheessa. Ei, kuningaskunnan ainut. Virallinen talk show, kyllä. Kaksikko aikoo yhdistää voimansa ja lyödä keskustapuolueen laudalta. Siinä on vain yksi ongelma. Yksi puoluejärjestelmä, kun ei ole Suomessa sallittu. Kilpailulain saatanto tulee vastaan siinä. Politiikan ohella kaksikko hioi Porissa suunnitelmaa kadonneen isän löytämiseksi. Ei tiedä, vaikka isä löytyisi sieltä Porista. Se voi olla. Hän ei oikein enää kerro, koska minne menee. Nyt etsin. Mutta meillä tässä sellainen pikku sukukokous neuvonpito, jossa sallit kuule muijaa. Riittääkö tämä? Riittää. Kiitos paljon sulle. Kiitos sulle.